Koulua elämää varten. Tässä on Julia työssään vuonna 2040. Kierrätysasiantuntijana hän selvittää monialaisessa tiimissä, miten ruuan tähteistä tuotetaan ympäristöystävällistä energiaa. Työurallaan Julia on työskennellyt eri aloilla, välillä myös yrittäjänä. Palataanpa ajassa taaksepäin millaisia taitoja Julia sai 2020-luvun peruskoulusta. Hän sai peruskoulussa hyvät pohjatiedot eri oppiaineista. Monialaisessa oppimisessa sovellettiin eri oppiaineiden asioita ongelmanratkaisuun ja ilmiöiden tarkasteluun. Opiskelu ei ollut vain oppiainekohtaista, vaan erilaisten projektien parissa työskenneltiin yli oppiainerajojen. Julian tunne- ja vuorovaikutustaidot kehittyivät ryhmässä toimiessa. Oppilaan ohjauksessa Julia oppi tunnistamaan omia vahvuuksiaan ja oivalsi, että yhteishaku on ensimmäinen iso valinta kohti oman näköistä tulevaisuutta. Entistä nopeampaan tahtiin muuttuvassa työelämässä tarvitaan yhdessä tekemistä, joustavaa ajattelua ja uuden tiedon soveltamista ja siksi näitä taitoja opiskellaan myös peruskoulussa. Julia löysi peruskoulussa oppimisen ilon, joka on kantanut läpi työelämän.